Koppi aukeaa, keskityttää hyvin Madame Boutifort, sisältä Code Ras ja ulkoa Coden Legend. Kolmen koiran rintamassa tullaan karteeseen ja sujuvastihan se näyttää menevän. Madame Boutifort pitää johtopaikkaa Coden Legend ulkopuolella, sitten Delichon, Code Ras neljäntenä. Takasuoraan Coden Legend siirtyy johtoon vielä toisena. Madame Boutifort, sitten kolmanneksi nousee Delichon, Code Ras neljäntenä. Loppusarja tullaan Coden Legendin johtaessa. Madame Boutifort nousee uudelleen haastamaan, mutta ei tarvoida mitään maalissa. Ensimmäisenä Coden Legend, sitten Madame Boutifort, Delichon ja Code Ras